Kasvoin hyvin pitkälti sitten heavy metallin parissa ja mulle oli, teki silloin natiaisena isomman vaikutuksen tietysti helvetin nopeat kitaristit. Niin. Ja se oli se mulle silloin se tärkein juttu, minkä mä haluan opetella, että mä haluan olla mahdollisimman nopea ja soittaa niin kuin jotain tämmöistä shittiä. Niin kuin. Mutta siinä on se ongelma, että se ei sinänsä oikein, se ei tee sitä biisiä. Että se on siinä niin kuin vähän efektinä. Että mulle tuli toi komppaaminen vasta oikeastaan, mä rupesin tajumaan sen komppaamisen arvon vasta meidän ensimmäisen levyn jälkeen. Että miten suuri ero silloin siihen itse musiikkiin ja miten niin. Ihmiset kuulee sen musan. Että et jos sä teet ne kompit, sanotaan silleen vähän niinku, no en sano vasemmalla kädellä, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Älä sano. Niin. Oli lähellä. Niin. No mutta anyway, niin se voi hyvinkin pilata kokonaisen biisin ihan oikeesti, että siinä voi mennä se juttu sit ohi. Ja tietysti riippuen musatyylistä, niin joissain musatyyleissä se komppaaminen on sit huomattavasti tärkeämpää. Entäs taimi? Millä tapaa olet opetellut taimi-asioita, jotka näissä teidän riffeissä on tietenkin se on äärimmäisen tärkeää. Joo. Ne on monimutkaisia jo muutenkin. Se on siis se on se metronomi kyllä. Joo. Ihan ja hitaasti, se on, eikö kyllä. Niin? Joo, siis se on ei sitä voi kieltää, sehän on tylsää kuin helvetti, mutta siis se on vaan pakko tehdä. Kyllä se oikeasti mä suosittelen sitä kaikille. Ja aloittaa nimenomaan, jos haluaa minkä tahansa riffin, soolon, jonkun pätkän opetella, niin aloittaa sen hitaasti ja myöskin hitaasti edetä sen tempon kanssa, että nopeuta vähitellen, koska no, jos sä pistät sen tempon saman tien 300 ja yrität soittaa niin. Jotain juttua, niin se ei ole hirveän eli se, minkä osaa hitaasti, yleensä menee myös nopeasti. Joo. Niin. Näin sitä helposti luulisi. Niin, ei, mutta tässä on tämmöinenkin juttu, että sit se hitaasti soittaminenkin voi olla vaikeeta. Mulla on itselläni aina ollut se mun pahin vika on just kiilaaminen. Et se on, joo. Et joskus tiedät sen niinku varsinkin live-tilanteessa, kun adrenaliini on niin täysillä, niin pitää joskus ihan tarkoituksella hidastaa, että soittaa omasta mielestään liian hitaasti.